niin, jännitys tiivistyy. Valtakunnallinen kiertotaloustekopalkinto myönnetään vuosittain innovatiiviselle, kekseliäälle tai rohkealle teollista kiertotaloutta edistävälle teolle, yritykselle, ihmiselle tai asialle. Haluamme tuoda vuoden kiertotaloustekopalkinnolla esiin teollista kiertotaloutta myönteisillä nostoilla. Ja tälle vuoden kiertotaloustekopalkinnon voittajalle me annamme oman nimikkopuun. Ja tämän vuoden voittaja on käynyt meidän kanssamme metsäretkellä valitsemassa itselleen mieleisen puun. Ja tässä yleisön joukossa saattaa olla joitakuita, jotka ehkä tunnistivat henkilön, joka tuossa videolla esiintyi, mutta aivan kaikille teille hän ei ole ehkä vielä tuttu. Joten nyt on aika paljastaa vuoden kiertotaloustekopalkinnon voittaja Tuomas. Vuoden kiertotaloustekopalkinnon saa tänä vuonna Infinity Fiber Company -toimitusjohtaja Petri Alava. Tervetuloa estraadille. Tässä on sitten vielä tämmöinen kunniakirja. Infinity Fiber Company on ansainnut vuoden kiertotalousteko 2023 palkinnon tekstiilien kiertotalouden edistämisen uudella tavalla toimimisen rohkeutensa ja myös sisukkuutensa takia. Ja vaikka tämän Infinna tekstiilikuidun takana olevan teknologian juuret tulevat kymmenien vuosien takaa, on Infinity Fiber Company se, joka on rohkeasti lähtenyt tekemään tästä innovaatiosta kaupallista. Lisäksi Infinity Fiber Company on oivaltanut, että kiertotaloudessa asioita pitää tehdä uudella tavalla. Siitä voi tehdä kestävää ja kannattavaa liiketoimintaa. Infinity Fiber Company on lähtenyt sisukkaasti ja rohkeasti valloittamaan maailmaa ja on saanut solmittua kumppanuuksia maailman suurimpien muotibrändien kanssa. Yrityksellä on taito katsoa myös lähelle, avoimin silmin ja ennakkoluulottomasti. Sitä osoittaa yrityksen päätös perustaa lippulaivatehtaansa tänne pohjoiseen Kemin Veitsiluotoon. Uuden tehtaan suunniteltu vuosittainen tuotantokapasiteetti tulee olemaan 30 000 tonnia Infinna kuitua, joka vastaa noin 100 miljoonan T-paidan kuitumäärää. Ensimmäiset kaupalliset toimitukset on tarkoitus aloittaa Kemin tehtaalta tammikuussa 2026. Juuri tällaisia rohkeita ratkaisuja teollinen kiertotalous tarvitsee. Millaisia ajatuksia tämä palkinto herättää, toimitusjohtaja Petri Alava? No, meistä tuntuu siis tosi hienolta saada vuoden suomalainen kiertotalouspalkintoteko. Sen ansiosta, että olemme vieneet kiertotaloutta eteenpäin konkreettisesti, sisulla, sydämellä ja rohkeasti. Me uskomme, että näillä meidän keskeisillä arvoilla ja vahvalla yhteistyöllä kestävää kehitystä voidaan viedä merkittävästi eteenpäin. Ja tällä alueellahan me ollaan saatu erittäin vahvaa tukea Kemin kaupungilta ja kiertotalouskeskukselta, Digipolikselta, alueen koululta. Ja meistä tuntuu, että me olemme todella tervetulleet ja yhdessä me pystytään tekemään tästä hieno tarina alueelle ja Suomelle ja planeetalle. Ja kiitoksia vielä HR-päällikkö Taru Vertaselle, joka kävi meidän kanssamme tuolla metsäretkellä. Ja hän suunnitteli jo kovasti, että teidän yritys tulee tekemään sinne metsäretkiä. Miltä tämä ajatus kuulostaa? Kuulostaa tietysti tosi kivalle. Toivottavasti joku huolehtii ennen vuotta 2026, että se puu voi siellä hyvin, jotta olemme kestävällä pohjalla. Ja ilman muuta se on hieno merkkipaalu meille. Metsä on meitä lähellä myöskin ja luonto on meitä lähellä. Totta kai tulemme hyödyntämään luontoa myöskin asiakkaiden kanssa. Kiitoksia ja onnea vielä kerran.